Sivina on valtakunnallinen, yksityinen kotipalveluyritys. Teemme kotisiivouksia ja lastenhoitoa jo vuodesta 1998. Haluaisitko viettää vapaa-aikaasi mieluummin perheenjäsenten kanssa kuin siivoten? Mikset antaisi Sivinan auttaa? Mottonamme on puhtaampi koti, tyytyväisempi perhe. Sivinalta saat taatusti luotettavaa palvelua ja taatusti puhtaan kodin. Kaupan päälle saat enemmän aikaa itsellesi ja perheellesi. Kun lapsi sairastuu, vanhemmalla on oikeus jäädä kotiin hoitamaan lastaan. Vaihtoehtona on hankkia lapselle hoitaja Sivinasta. Varmista, että yritykselläsi on palvelusopimus sairaan lapsen hoidosta. Kun etsit luotettavaa, vastuullista ja valtakunnallista yhteistyökumppania kotisiivoukseen ja lastenhoitoon, klikkaa sivina.fi. Hei, olen Pasi Pietilä, yrittäjä ja Sivinan toimitusjohtaja. Tervetuloa Sivinan asiakkaaksi.